Terve taas YouTube. No niin, tänään mä esitän teille tämän Zapbox Minin 50-wattisen. Se on hyvä aloittelijalle. Sitten myöskin niin kuin vähän tämmöisen kokeneemmalle vapettajalle hemmolle. Paketin hinta on noin 80, mutta siihen pitää ostaa erillinen akku, mikä maksaa sitten sen 8 €, mikä on 18 650 akku. Sonyn ja Samsungin akku. Okei, näytetään vähän millainen se akku on. Magneetti päällä on aika hyvä. Molemmissa tossa tommonen magneetti. Sitten akku on tossa. Tähän kuuluu myöskin tarrat mukaan. Tarrat kuuluu tähän myös mukaan. Sitten tämä on aika yksinkertainen hyvä laite. Tässä on tuolla on jousi, mikä menee alas, mikä on äärettömän hyvä minun mielestäni. Sitten vaan pistää akku sisään. Ja tää kansi laitetaan takaisin, mikä menee vaan noin. Se on aika hyvä, mutta se on vähän niinku, saattaa olla vähän tämmötti niinku, ettei se ota kunnolla kiinni tai se tuntuu semmoiselta tuntuu. Sitten ne on kehittänyt uuden tonne atopään tonne sisälle ja sitten Zapbox Minin, Zaptank Minin korjaus. Ja no, mulla on eri pää siinä kylläkin, mutta se on musta pää siihen. Ja tää tulee myös valkoisena. Hyvä laite. Tykkään. Siinä on OLED-näyttö, vähän akkuja, mutta tää atopää on 0.5. Mukana tulee RBA. Sitten tulee niinku toi vähän käyttöä, että sitten niinku mikä niinku nestepitoisuus siinä on hyvä, että niinku jos käyttää prosenttimääränä mikä wattimäärä. Ja sitten tulee oma latausjohto, oma pikku tämmönen hyvä informaatio tästä laitteesta. Ja tulee myös ruuvimeisseli ja sitten tulee japanilaista puuvillaa mukaan. Voi tehdä aina omat, niin kuin näkyy. Erittäin hyvin ne itsekin osasin rakentaa. Ja sitten tulee tää oma aitous, mistä näkyy, että onko se aito vehje tai ei. Ja sitten Made in China! No, yllättävän hyvä. Tykkäsin kyllä kovasti. Ihan tälläkin hetkellä tykännyt. Pelittää ihan mukavasti. Sitten tämä boksi on magneetilla kiinni, niin kuin suurin osa kaikista niistä. Sitten mitä sinne kuuluu. Te ette varmaan näe. Kamera ei nyt tarkenna. Ja sitten tulee myöskin 4 ruuvipäätä. Plus sitten tulee tämä RBA, eli se niinku oma rakennettava RBA siihen. Sinne tekee sen oman koilin ja sitten pistetään paikalle. Tämäkin on vähän erilainen kuin edelliset on. En ole kyllä tutustunut hirveästi edellisiin, mutta toikin on hyvä. Plus sit tulee vaihtoatopää, mikä on 1.5. Siinä on pienempi toi juice-houli tossa. Sitten kun taas tässä on se vähän isompi, tää on 0.5. Tankki on 4,5 milliä. Rankassa käytössä menee se minulla ainakin se 6 tuntia, niin se on tyhjä. Mutta alhaalta täytettävä, eli tuolta noin, toi avataan, tääkin lähtee irti, sitten toi lähtee irti ja sitten tää on Pyrex-lasia. Sitten on 5
1-0 kierteet tuossa. Ja sitten on myös suuaukko suoraan henkeen tai keuhkoihin. Sitten on puoleksi henkeen ja keuhkoihin ja sitten on niinku suuhun. Että se on niinku monelle tarkoitettu ja on tosi hyvää antamaan höyryjä myöskin 36, missä mä itse tykkään pitää sitä. Sitten on myös, mulla on myös Black Horse tähän. Pelittää kyllä aika hyvin. Helvetin hyvät sauhut. Ja sitten tää menee 0,3 ohmiin maksimissaan. Mikä on vähän perseestä kylläkin. Mutta sitten sen takia mulla on toi oma... mikäs tuo oli? King Dread 2 mekaaninen modi. Sitten tämä... Watit menee aika nopeasti sinänsä alaspäin. Menee se 7 wattia. Ja sitten menee sinne 50. Tämä menee aika hitaasti, mutta kyllä se kelpaa tämmötti näin. Kyllä se voisikin mun nopeamminkin mennä. Näyttää, kun se menee niin saatanan hitaasti. Ja sitten voltteja se näyttää tällä hetkellä 0. 0,5 ohmia. Se on kyllä aika tarkka. Ja sitten kun panon molempia pohjaa, mennä vasemmankätiseksi, mikä on aika sinänsä hauska juttu, mutta nappulat on kyllä hyviä. Tää on kyllä vähän kulunut, kun tää on ollut kuukauden käytössä, mutta tykkännyt, mutta ajattelen nostaa vähän uudemman vehkeen tässä jossain. Kiitos.